Mä katson Dubrovskin näyttö. Näitä kättä on myydyksi. Pitäis varmaan lopetella. Pitää sä nyt saada jotain uutta ikkunaa. Yksi hyvä kauppa vielä. Muuta en pyytäs. Ottasit sen vaan pariksi päiväksi. Ei sitä kukaan muu ota. Etkä sotke täällä paikkoja. Okei, okei. Mä oon aika varma, että se on reeppini. Ilja Reeppi. Haista paska. Sulla on hieno poika. Siinä on ihan kauppias ainesta. Mä oon itkenut sun takias niin monet itkut. Mitä sä menit tekemään?